Ja kun media vielä rakastaa tiukkoja kisoja, niin se oikein rakentaa sitä, mutta ei me ei anneta milläkään periksi, vaan me tehdään töitä loppuun asti vai mitä. Me tehdään tallista presidenttiä. Toteutetaan se haave, mikä meidän 6 vuotta on ollut. Mutta minä puhun tämän pidempään. Pidetään tässä tosiaan tämmöinen pieni tila, ja kun Jenni tuolta saapuu, niin annetaan hänelle estraadi. Tervetuloa. Joo, tervehdys, hyvät turkulaiset ja varsinaissuomalaiset. Todella hieno nähdä teitä näin paljon täällä tänään. Tosi upeaa päästä. Tämä on toinen kerta kampanjan aikana, kun pääsen käymään Turun kafeniinistössä. Ja haluan omalta osaltani kiittää teitä kaikkia siitä, että olette olleet mukana tässä kampanjatyössä ja jaksatte jatkaa edelleen. Ja myöskin kaikkia niitä teitä, jotka olette tulleet tänään tänne kiinnostuksesta Sauli Niinistöä ja hänen presidentinvaalikampanjaansa sekä sitten meidän maahanmuuttajia kohtaan. Tämähän tänään myöskin maahanmuuttajat Suomella töissä tapahtuma, ja se on tosi upeaa, että maahanmuuttajat, meidän kanssa suomalaiset, on tässäkin toiminnassa mukana. Mä en tässä sen enempää puhu, mutta mä haluan kiittää teitä kaikkia siitä omalta osaltani, että olette tullut tänään tänne paikalle. Ja tulkaa ottamaan hihasta kiinni, jos on jotain terveisiä Saulille tai mitä tahansa haluattekin keskustella. Oikein paljon kiitoksia kaikille.